Nykyaikaisen 7-ottelun lajit suoritusjärjestyksessä ovat 100 metrin aitajuoksu, korkeushyppy, kuulantyöntö, 200 metriä, pituushyppy, keihäänheitto sekä 800 metriä. Lajit on jaettu 2 eri kilpailupäivälle seuraavasti. Mikä on haastavin laji aloittelevalle? No mä sanoisin, että korkeushyppy ja keihäänheitto, koska niissä tekniikka on niin haastava. Sun kestää kauan, että sä opit ne. Muissa lajeissa sä pärjäät sillä fysiikalla ja fysiikka voi rakentaa paljon nopeammin kuin just niitä haastavia tekniikoita, niin mä sanoisin, että keihäs ja korkeus. No ekana päivänä tietenkin se ottelu pitää saada hyvin käyntiin alusta alkaen. Sitten sun pitää palautua hyvin lajien väliin, sulla on siinä 4 lajia, joskus tosi tiiviisti. Sun pitää muistaa syödä hyvin, lepää hyvin. Ja sitten tietenkin tokan päivänä sun pitää yrittää pitää se taso. Joskus sun voi olla paineita, että jos sulla on mennyt tosi paljon hyvin vaikka eka päivä, sun pitää pystyä pitämään se taso. Ja sitten tietenkin siinä yön välissä palautuu. Kyllä siinä on haasteet molempin päivinä ja sitten tietenkin lajitekniikat vielä sen päälle. 7-ottelussa urheilija saa jokaisesta lajista pisteitä. Kilpailija, jolla on 7 lajin jälkeen eniten pisteitä, voittaa. Jokaiselle lajille on erikseen määritelty tulos, jolla saa 1 pisteen. Yhdysvaltalaisen Jackie Joyner Kerssin maailman ennätys on lähes 7300 pistettä. Miten tuulitulokset vaikuttaa ennätyspisteiden tekoon ottelussa? No, yleisurheilussa yleensäkin se tuuliraja on 2 metriä sekunnissa hyppy- ja juoksulajeissa. Et jos se sen ylittää, niin sit se on ei ole sallittu. Ja ottelussa lasketaan niiden kaikkien hyppy- ja juoksulajien keskiarvo. Ja sitten jos se keskiarvo ylittää sen tietyn rajan, niin sit se ei ole sallittu. Mikäli ottelija ei onnistu saamaan tulosta tai joutuu keskeyttämään juoksulajin, saa hän kyseisestä lajista 0 pistettä. Tällöin urheilija saattaa jättää ottelun kesken, sillä pisteiden jääminen pilaa ottelijan kokonaiskilpailun. Kenttälajeissa ottelijalla on 3 yritystä tehdä hyväksytty tulos. No kenelle sä voit suositella 7-ottelua? No mä suosittelen sitä kaikille, jotka just haluaa haastaa itsensä oikeasti ja tykkää treenaa monipuolisesti ja just kisata monipuolisesti. Et ei oikein ehkä löytänyt sitä, että mikä on just yksi se tietty, mistä tykkää tosi paljon, mutta tykkää urheilla tosi monipuolisesti.